lisänä. Se on tasan 300 markkaa. Tänään hän vapautui bensaan, eikä kuunnella uutisia. 10 litraa. Se on litsi vai? Ei, meillä on lukee tuolla tien varassakin taulussa. 10 markkaa litra tasarahaa. Tuossa Itäkeskuksessa kulma ottavat 12,5 markkaa. Kato näin, että ei tiedä ollenkaan. Niin, mutta tässä ilman bensaa voi kuitenkaan olla. Etkö kulke? Ei, totta kai mä maksan, mutta mä en tiedä sama asia. Joo, no sen takia ei tässä mitään epäselvyyttä ole. Eihän se meidän vika Neste, jotka tuossa antoi uudet määräykset. Niin. Kuule, kelepas mun rekisteri mun ylässä, sitten mä maksan sitten myöhemmin. Kuule, kun pitäisi saada käteissä. Mä olen pahoillani. Onko sulla Suomessa vai? Minä olen uusi, joo. Minä en tunne sinua. Ahaa. No mä etsin tuossa kuvakaupan jo poikainen, mulla ei ole riittävästi mukana. Kyllä käteistä pitäisi löytyä. Minä olen siinä tapauksessa, mä joudun antaa letkun, vaikka imetään tankista pois. Mutta nolo sekin on. Mutta se, että niin eikö sulla mitään jättää kaniin? Kato, mä en tunne sinua. Joo. Mä toivon, että sä ymmärrät, että minä olen tässä kuvakauppa Japonikan vuosaiden omistaja. Joo, mutta kato, minullahan on... Mutta hän tunne minun tää rouva on. Joo, mutta rouva lähti just pois. Meillä on henkilökuntakin muuttunut tässä firmassa. Joo, no ota se sitten pois. Pankista? Kyllä. Kyllä se on sitten. Olen pahoillani sen takia, että minä en sitä siihen laittanut. Mitä? Okei, ota pois. Mutta sinun... Siis minä sanokaa, tässä on rekisteröinyt mun auto. Mun nimi on Stanepain, minä omistan kuokauppa Japonika. Jos tätä ei riitä, ja mä tulin koota maksaa. Minä toivon, että sä et loukkanut tästä asiasta millään tavalla, koska sinä sen bensan sinne laitut. Mä toivon, että sinä myös ottanut pois sen sitten. Mutta jos sinä käyt jalkasi hakemassa sen rahan sieltä. Tuossa on 2 muutakin autoa nyt seisoo parkkipaikalla, kun ei ole riittänyt. Ei tää ole meidän vika, että hinta on noussut. Paljon sulla on siinä? Tarvitset tätä kohta sinua. Kaikki me rahaa tarvitaan. Siinä on 230. Ai jäi, kun meni vähän liikaa sitä bensaa sitten. Mistä mä olin tietoinen? Mä olin tietoinen ollut siitä. Kuule, älä mene mihinkään. Kyllä tää selvii tää juttu. Kuule, tää olis Penen piilokamera. Onko? On. Hieno. Sinä olet televisiossa, onneksi olkoon.